KI eli Kivi-, energia- ja ympäristökehittämishankkeen Kiehtovät kivet -projektissa päätarkoitus on ollut lisätä tietoutta kivistä sekä kivialan työpaikoista. Kivi työllistää ihmisiä aina taiteesta tutkimukseen sekä rakentamisesta sisustukseen. Kivialalla on tällä hetkellä myös pulaa osaavista tekijöistä. Tietoa kivistä alasivulle on koottu tietoa kivistä linkittämällä eri sivustoja samaan yhteyteen. Täältä löytyy myös rakennustekniikan opiskelijoiden tuottama tietopaketti kivilajeista, syntytavoista, käytöstä sekä työelämätietoutta. Kiehtovat kivet pääsivulta löytyy myös esi- ja alkuopetuksen kivisuunnistusrata, joka on suunniteltu Lappeenrannan linnoitukseen, mutta on helposti muokattavissa myös muualle. 9-luokkalaisten kivisuunnistusradan toimintaympäristö on kaupungin keskusta ja siinä voidaan hyödyntää myös älypuhelimia. Opintokokonaisuudet sivustolle on koottu projekti-ideoita aina esikoulusta yläkouluun. Ja täällä ajatuksena on ollut, että vanhemmat suoritettuaan sen projektin esittelisivät tuotoksensa nuoremmille. Seuraavaksi energia- ja ympäristökehittämishanke esittää teekkarihenkisen videon lajittelusta. Hei, nyt viedään nuo roskat. No mitkä roskat? Mä otan nuo paperit, niin ota sanoa pizzalaatikossa. Hei! Et sä nyt niitä pahveja sinne kuivajätteeseen heitä. No.